Ja nyt on jo toinen päivä syyskuuta ja Kristianin kanssa tehdään taas uutta juttua. Ja kuin jollakaan, niin mä kävin tässä vieraita, ei niin toivottuja vieraita. Ja ne olivat jostain syystä kiinnostunut meidän kravaateihin. Ja nyt täytyy olla mullakin taas pitkästä aikaa kravaatti, että jos nyt otetaan tämä oikein teema, että näyttää, että kyllä näitä piisaa, että vaikka on vähän enemmänkin viety, niin että jos me, ja tämä on just tämä Kristianin tekemä, tämä erikoiskravaatti solmu, se sytyttää näitä viranomaisia oikein enemmänkin. Katsotaan nyt sitten, että kui yllättä Kristianillakin. Jännää oli, että tästä lähti tuota lusikka ja kulho. Ja sitten mun kalsarit ja sukat lähti ne muutama pari. Mutta varmaan meni tarpeeseen. Mutta ennen kaikkea kravaatit kelpas. No, joo, mutta jos siinä nyt, niin kuin viime yönä siinä sattui olla joku jamppa tuossa kytiksellä tai kaksikin, niin tuossa talusteli. Ja ne on mitä kuulin täällä tässä asuneelta kaverilta, joka kesän vietti, niin ne on ollut koko kesän tuossa metikoissa. Jotain, jotka ei koskaan tullut näkyviin, niin mä luulen, että jos siellä on passissa niin kuin vaikka viikon, niin kyllä siinä voi ollakin vaihtovaatteelle, että pitäkää vaan hyvänä, että mä ymmärrän kyllä yskän. Siinä jos on kiva, että on puhtaat kalsarit ja se oli armeijan mettäleirillä. Niin se mitään ei ne Kristianin kaikki kalsarit kulma ihan puhtaat ole, mutta kelpas silti. Eikö siinä vähän ole likastakin, että kaikki kelpaa? Ei, likaset ei niin, jää. Ai jaha, jaa, niin on ne, joo. Puhtaat, kyllä siellä on niin kuin hygieniatietoisia, hyvä niin. Joo, joo. Mutta tässä keskusteltiin tästä, mikä se oli, Von Braunista, että joo. Tämä rakettimies, vanha kunnon natsi, heili jotain. Joo. Ja ainahan se on vaan yhdistys keisarille, puolijumalalle, sitähän se vaan meinaa, se kädenhuja ottaminen minne vaan. Niin tässä oli semmoinen outo juonne tuli meille tässä, että kun tämä tuttu tämä William Lyneni, joka on kehittänyt jälkikäteen tämän Tesla-levitaatioteknologian ja on todella äärimmäisen fiksu kaveri, ja sille oli luvattu, että siitä tulee CIA:n yksi varajohtaja, jos se vaan nyt pitäisi sen suunsa kiinni, ja se iso sattuilleen 3/3 vapaa murri, niin veteneet kylmäksikään sitä poikaa. Ja se olisi saanut vastuulle koko Florida-alueen kokainikaupan, mutta hän kieltäytyi. Että siihen voi nostaa ihan kuppia, että aikamoinen valinta, että kun miettii, että paljonko koksulla teet rahaa, niin elät ihan äärimmäisen ylellisesti CIA:n pomon jossain luksuskartanossa, ja sulla on huoret ja uima-altaat ja kaikki, mitä vain niin kuin mammona voi ikinä ostaa. Joo, sä puhelit tuossa noin semmoista niistä erikoisalueista, että Von Braun on kehittänyt paljon muutakin kuin pelkän tämän niin sanotun Apollo-tekniikan, mikä hänen nimillä tällä hetkellä kulkee. Ja V2-raketti. Niin, V2-raketti on juu ja tämmöisiä juttuja, mitä siellä on. Mutta siellä sä tiesi kertoa, että siellä on vähän paljon muutakin tausta, että se kaveri oli nerompi kuin ehkä julkisesti sanotaanko. Siinä oli semmoinen juttu, että kun Lyne oli pikkupoikana, niin siellä oli sen täti siellä ollut, joka oli jossain armeijan salaisissa projekteissa, mutta vaan sihteerinä. Missä maassa? Yhdysvalloissa, siellä jossain eteläosavaltioissa. Ja sitten oli tullut semmoinen lentävä, kiiltävä, hopea, titaani, UFO lentänyt siihen. Niin omakotitalo on ollut, kun tiedätte, kun niillä on niitä pientareita ja siinä on hienot katokset ja valkoisia puutaloja, niin siinä niin siellä mä olin sitä kaffeita. Siinä se oskiloi sitten, pyöri sillä lailla pikkusen gyratoon ja kaikki kattoi, että tuijotti sinne, mutta täti vilkas vaan, että kaa siinä. Että no mitä pakko, no kun täti oli töissä siellä alueella, missä niitä väsättiin, niin sehän näki niitä koko ajan, mutta kun se oli sen joku kenraalin sihteeri, niin ei sillä ollut mikään tarve kattoa, että se oli ihan niin kuin edes nähnyt ikinä mitään, ja tietenkin tyhän kuului, ettei kommentoi. Lynellä oli sitten herännyt kiinnostus, ja sitten se oli joltain intiaanilta saanut semmoisen tupakkirasian, jossa oli ollut kartta, ja se luki sinne jonnekin Los Alamosin ydinenergia-alueelle, ja siinä luki P2. Ja se rupesi sitten vaivaamaan, mikä siinä on, ja ilmeni, että Von Braun oli siellä ollut salaisissa operaatioissa. Ja että Von Braunilla oli ilmeisemmin, tämä P2 tarkoitti potentiaali kakkosta, niin tämä Teslan teknologia,
takaisin insinööröitynä, back-engineerattuna. Ja se on se sama juttu, mitä tämä William Lynen kirjossa näytetään, kun Tesla lenteli sieltä Manhattanilla hotellistaa ulos öisin sillä omalla levitaatiolaitteistolla. Ai. Juu, niin oli sen ilmeisemmin siellä sitten löytäneet, ja Von Braun oli ollut näissä tutkimuksissa mukana, ja sitten Lynellä oli semmoinen pakonomainen tarve sitten tosissaan penkoa näitä aiheita, niin sitten sille tosissaan tuli CIA-johtaja tarjoamaan, että lopetahan noin, että tuu tänne tosimiesten remmi. Se itse kirjassa kertoo, että näin on, ja kyllä mä en epäile, etteikö Bill olisi oikeassa, koska no, se on, sanotaanko, erittäin syvä luotaavasti pystynyt insinööröimään, että miten se todella toimii, tämä niin sanottu painottomuusteknologia. Ja nyt puhutaan vuosilukua, 50-lukua. 50-lukua, joo. Jotain sellaista, kun se on ollut nuori jamppa. Joo. Tämä aihepiiri on valtavan erikoinen, koska sitten on näitä skalaari-insinööreitä, niin kuin professori Meyl, mutta kun täällä Ukrainassa ja Neuvostoliiton aikana oli nämä, kun siellä Neuvostoliitossa opetettiin tämä skalaariteknologia, jota ei lännessä opeteta, se on tämä langaton energiansiirto ja paikkojen ylivalonnopeudella esimerkiksi paikkojen mittaaminen ja energian siirtäminen. Mun täytyy tähän nyt heittää yksi toinen juttu, mikä, eli Kristian on flattoteoreettikko, ja nyt esimerkiksi, kun mä puhun Hannu Voimaisen kanssa, niin hän puhuu, että nämä UFO-jutut, että ne on niitä lankeneita enkeleitä ja demoneita ja kaikkia. Sulla oli vähän erilainen näkemys tähän asiaan. Kerropa sitäkin puhut hiukan tähän valaiset tähän. Miten sä niin kuin näet tämä asia, että mitä ikään kuin siellä UFOjen sisällä oikeastaan voisi olla? Okay, no tässä pitää ottaa sitten yhden astronautin henkilökohtainen puheenvuoro. Se sanoo, että maan pinnalta tämä näyttää, että tämä on kaareva, mutta sitten kun mennään tuonne, tämä Christian Amenophis Marinolta löytyy tämä, se on uskomaton Nikola Tesla, superhullu tiedemies, kun on klooni siitä. Ja, hän oli tavannut astronautin NASAlta ja se ei antanut nimeä, hän kyllä on tietenkin Christian, eli ei mun kaimalle. Ja kertoo myös, että kun ne lentelee tuolla niillä laitteilla, että maa on litteä, kun ne vetävät täällä, ja että Pohjois-Novalla on semmoinen rinkula, ja sieltä pääsee tämän maan sisään, ja sieltä lentelee näitä levitaatioaluksia sisään ja ulos koko ajan, että siellä on reikä. Ja että Etelämantereella on tämmöinen niin kuin kaari, rinkula, tämä kehä. Ja tähän Nikola Tesla sanoi, että maa on Tesla-käämi. Se tarkoitti, että siellä on reunus, jolla pulssitetaan tämmöistä liitteitä käämiä. Mutta en mä nyt tiedä, haluanko mä nyt miksikään teoreetikoksi, että niin kauan kuin jotain asiaa en ole itse nähnyt, niin mä sanon, että en tiedä. Ja mutta tämä kiteytti aika hyvin, kun sä sanoit, että kyllä niitä UFOja on, mutta joo, niin ja sitten päästään nyt, että no kun, mitä siellä Pohjois-Novalla, että miksei sinne saa mennä. Me saadaan mennä siihen yhteen GPS-pisteeseen, joka on jossain siellä rannikolla, mutta me ei saada mennä sinne oikealle magneettiselle sinne vyöhykkeelle, missä on nämä aukot. Ja ne, jotka siellä on käynyt, niin ne sanoo, että siellä on todella se tunneliverkosto. No miksi se olisi siellä? Sinnehän on vaikea mennä. Mutta ihmiset, jotka on ollut näissä, nyt mennään niin kuin supersalaisiin projekteihin, niin tämmöisissä levitaatiolaitteistoprojekteissa, niin henkilökohtaisesti olen vakuuttanut, että ne on meidän ihmisten aikaansaannoksia, ja ettei ne ole sen monimutkaisempi kuin jopa polkupyöräkään. Niin, eli sä, just nimenomaan tämä puolet, mä halusinkin valottaa. Ja niin on, että kun ne ajavat 100 000 kilometriä tunnissa ja tekee 90 asteen käännöksen, niin ne vaan hidastaa aikaa ja ne ottaa sen shokin 5 minuutin aikana. Se on mielenkiintoista, että miten se toteutetaan, mutta niin kuin mä oon jo sanonut, että teknologia on niin pitkällä, että se vaikuttaa meidän alkuasukkaiden mielestä magialta. Ulkoavaruudesta tulleet UFOilta, vaikka se on itse asiassa meidän nykyinen teknologinen tila. Mutta se johtuu siitä vaan, että se on vaan harvoille ja valituille. Joo. Ja kuka on semmoinen valittu? Se on henkilö, joka ei kaihda mitään keinoja ja ei halua rahaa, vaan ottaa sen vallan väkisi. Kyynärpää taktiikalla se on se, jolla on oikeus lentää noilla ja tietää noista. Joo. Tämä käytännössä täysin moraalitonta touhua, niin kuin olemme tehneet selväksi, mutta sillä saadaan valta.
Koska eihän historiassa ketään hallitsija juhlita, joka olisi tehnyt hyvää. Ehkä kuningas Salomo, joka oli kaikki aikojen viisain mies ja vapaamurreiden idoli. Kyllä. On. Se, mutta sitten kaikkia muita me massamurhaajia me fanitetaan. Mao Zedongi, Stalini, Hitleri. Hitler on nyt vähän epäsuosiossa, mutta hänen tytär Merkel. Kaikkia, että Merkel on oikeassa ja Islam Eurooppaan naisille säkit päälle. Mä ihmettelin, että häh. Koska Hitlerin tavoitehan oli pistää Eurooppa vaan hajalle, voi luoda yksi Euroopan unioni. Niin hän itse sanoi. Mutta, ja sitten mitä muita me ollaan historiassa ihaillaan jotain. Genghis Khania. Joo. Genghis Khania oli siitä outo jamppa, että sillä oli Vatikaanin lupa hyökätä. Se haki Vatikaanista sen luvan, niin sillä oli sen pojan poika Kublai Khani, jolla oli vai yksi sen vaimoista oli Vatikaanista lähetetty paavin joku mikäli tytär, joka siellä oli sillä. Ja se hoiti sen hallinnollista järjestelmää. Se oli koulutettu vähän niin kuin esimerkiksi Theresa May ja Merkel ja tämä Latvian pääministeri, nämä kolme naista, nekin oli koulutettu jo lapsesta pitämään valtaa. Niistä, ja ne lapsena tiesi, että niistä tulee pääministeriä. Niin, ja samoin tämä nainen, tämä Kublai Khani, tämä vaimo, niin hänelle tuli viesti ja hän ilmoitti miehelleen, että paavi käskee sua hyökkäämään tänne Lähi-Itään, niin siellä oli siellä Iranin alueella tämmöinen muslimihallitsija, joka ei toteutu paavia. Tarkoitus oli antaa hänelle opetus ja viedä hänen henki. No sitten nämä tuli tänne virroille. Ja avasi ne tulvaportit ja sitten oli tämä, oliko se Bagdadin alue, joka tulvitettiin ja sitten ne joutui antautumaan. Mutta Kublai Khani oli aina reilu, että hän ilmoitti, että antautukaa, niin teistä tulee vaan orjia. Mutta jos ette, niin me hakataan teidät kappaleiksi ja raiskataan teidän naiset. Ja hakataan nekin sitten kappaleiksi. Oli tämmöinen reipas ukka asia, kun mä sanoin, että tällä lailla se valta otetaan ihmiskunnassa aina. Kaihtamatta. No, sitten ne ei antautunut ja lopuksi ne joutui. Se hävisi, kuten ilmeni, kun ne tulvaportit huuhteli ne sotilaat menemään, kun ne oli avannut nämä portit. Sitten löytyi se hallitsija sieltä. En tähän hätään nyt muista liikaa dataa yksinkertaisesti. Enkä painanut kaverin nimeä mieleen, mutta löytyy. Kyllä, kun vähän googlaile. Ja se kaverihan laitettiin se niille muslimihallitsija siihen omaan aarevarastoonsa ja sinne, että syöppäs kultaa siihen ovi kiinni. Ja et paavi on ollut siis kaiken kaikkiaan että semmoinen 1500 vuotta tässä historiassa kuningasten kuninkaana ja käski jänää ja siksi sillä on kolme kruunuukin päässä ja se kolme kruunua tarkoittaa sitä, kun se on ottanut Raamatun ilmoituksesta kärpänehus nämä tämän tittelin, koska paavi joskus tuolla 600-700-luvulla niin kaatoi Euroopasta kolme sukua. Tähän täytyy palata myöhemmin, mutta nyt se on toteutumassa uudelleen ja tästä kymmenestä johtavasta pankkiirista niin kolme on putoamassa. Siksi on nämä pedofiiliskandaalit ja muut tämmöiset ihmeelliset jutut. Tuo on pedofiili, huutaa toinen. Siis kun ne lyövät toinen toisiaan, tietenkin syyttäminen on paras puolustus aina. Ja hyökkäys on paras puolustus. Mutta tietenkin pitää arvioida, että pärjääkö ennen kuin lähtee sotaan. Nyt tässä puhutaan tämmöisestä pedosta, joka soi kuolinhaavan, mutta palasi henkiin tai virkos ja kaikki kansa ihmetteli ja lopuksi palvoi sitä. Niin paavihan lakkautti jesuita organisaation, kun se vehkeili häntä vastaan, mutta siinä taisi käydä niin, että olikos Napoleon itse, joka kävisi hakemassa tuon panttivangiksi tämän paavin. Taisiko se olla ihan Bonaparte, joka otti sen ja sille ilmoitettiin sitten jesuit, että nosti sen ja, valtaan ja pisti muutamat Ranskan vallankumouksen tämän kauhean verilöilyä ja giljotiinihirttejä. Sitten ilmoitettiin että ne paaville, että nyt on parempi pistää jesuitten organisaatio taas käyntiin, että sä oot hillu siellä johtajana, mutta me pyöritetään taustalla tätä kulissien takasta
murhatoimintaa ja näin kävi. Ja paavivalta on myös toisen kerran ollut uhattuna, koska 1900-luvun alussa niin tämä Italian kuningas oli takavarikoinut paavin maat ja rajoittanut sen oikeuksia. Niin sitten oli pakko alkaa tukemaan tällaista kaveria kuin Il Duce, Mussolinia. Ja Mussolini ei olisi pärjännyt ilman, että sen opiskelukaveri, josta tuli kirkolliskoulutuksessa, sitten hän nousi paavin asemaan. Niin, että jos hän ei olisi tukenut Mussolini, hän ei olisi ikinä noussut. Joten hän oli kiitollisuuden velassa ja palautti paaville taas nämä kaikki maat ja oikeudet, omaa veronkantoa ja niin edelleen. Oho. Ja Suomen hallitus, niin kaikki on käynyt pussaamassa sen paan jalkaterän. Muussa tapauksessa, jos et sä tee, niin ihan turha kuvitella, että susta tulee mitään pääministeriä. Mutta etukäteenhän nämä kaikki valitaan, niin kuin on sanottu, että vaalit jatkaneen sen nakutellaan etukäteen ne prosentit. Että se on, koska miksi turhaan jättää jotain niin kuin orjien päätäntävallan varaan, kun tämä varsinainen päättäjä, hallituskunta, joka katsoo olevansa Jumalan siihen asettamia. Hehän tietää, mikä on meille parasta ja ketkä heistä on sopivia meitä johtamaan. Yleisesti ottaa heidän suvut on ollut vähintään satoja vuosia vallassa. Nyt me ollaan astumassa nyt tähän todelliseen uuteen maailmanjärjestykseen ja ihan nopein askelin, että se on kiihtyvää tai kiihtyvällä tahdilla mennään. Ja asuntojen hinnat tullaan resetoimaan, että se tarkoittaa käytännössä sitä, että olisiko nyt 95% tämmöinen asuntojen hintojen pudotus on edessä. Kannattaa myydä kämppä. Koska sitten kun rahoitusmarkkinat sulautetaan, niin tämä seuraava lama tulee olemaan näiden järjestäjien mukaan. Kaikillahan on siis organisaattorit. No ilmoittanut, että seuraava festivaali niin tulee pistää 1920-luvun laman näyttämään piknikiltä. Sitten nyt on tällä harpijärjestelmällä ja näillä kemikaaleilla pystytty imeen siis vesihöyry ja siirtää se pois tällä alumiinisoidulla puukuidulla. Jos tässä on nyt tässä selluloosasta ollut puhe. Nanoselluloos. Kyllä joo, niin on saatu sateet vaan pysymään merillä. Eli jos katsot säätutkaa, niin merellä aina sataa ihan törkeästi, mutta ei lähdekä täällä maaperässä. Niin tämä on erittäin hyvä bisnes, koska ruoan hinta tulee nousemaan. Etelä-Keski-Euroopassa on ollut tosi kova auringonpaiste. Joo, ja tällä linssi-efektillä voidaan vähän grillata paikkoja, että farmori pellot tuhoutuu. Nyt täälläkin olisi ollut sadonkorjuut, mutta kas kummaa, niin tuli kauheat rankkasateet. Tässä oli parin päivän ajan toi taivas ihan uudussa. Aurinko oli, kun olisi polttanut tötsyt. Et siis se oli aivan hirveässä sumussa tuolla taivaalla. Käsittämätöntä siis kerrassa. Ja mä kattelin, että eihän tää Etelä-Suomessakaan näin pahaa kuin täällä. Mutta nää oli tätä nanosellua pumpannut tuonne taivaalle. Ja siinä todella oli siis sitä laitettu. Ja sitten saatiin aika hyvät sateet tänne aikaiseksi. Aika fantsu. Mutta siinä onkin sitten, miten sä korjaat satua, kun koko ajan tihkuttaa. Ja nyt kun sitten ensi vuodelle alkaa luvassa nyt tämä nälänhätä. Ja niin kuin tämä Economist-lehden kannessa, niin on nämä neljä ratsastajaa, nämä ilmestyskirjan neljä ratsastajaa, tämä valkoinen heppa. Punainen, musta ja sitten laikukkaan keltainen. Niin se, ne samat hevoset, ne piirroskuva, ne on yhdestä semmoista sketsistä, jossa Trumpi ajelee vuoristossa jolla akuanka autolla ja kohtaa ne ilmestyskirjan neljä ratsastaja. Eli Trumpin kaudella alkaa tämä kaikki häslinki. Eli ensin tulee tietenkin tämä kaveri, jolla on tämä rauhan kruunu valkoisella hepalla, valkoinen ratsastaja ja se ampuu jousipyssyllä. Eli se on sota tai vallottaja, joka esiintyy rauhanmiehenä ja kuitenkin ampuu sillä jousella selkään.
No, tämä on tulkinnoista riippuen, mutta voisi tarkoittaa Amerikkaa laajemmalta katsottuna, niin loogisesti Vatikaan, niin sehän on ollut ihan jyrä ja pystynyt voittamaan kaiken vastustuksen jesuittaorganisaation kanssa. Mä tehän taas sanoa, että tämä nyt on sitä. Siis Ibrahim VS, mitä mä aika paljon tulkittin, niin siellä kuvaava, että puhutaan keniamies hallitsee kautta kahta ja sen jälkeen tulee keltatukka ja ilmeisesti hallitsee myöskin kautta kahta. Ja sen jälkeen ei puhuta Amerikan presidentistä enää yhtikäs mitään. Tämä on hyvin enteellistä just tätä, mitä Kristiani sanoi, eli sieltäkin löytyy tämmöinen ihmeellisyys, että tavallaan niin kuin Amerikan valta loppuu tähän Trumpiin. Amerikassa on semmoinen, siinä on kaksi juonteinen ryhmä, että ensiksi Amerikan nämä suuret pankit vivuttaa koko ajan euroa alaspäin. Täällä on pankkien sota ja me tietenkin nujutetaan jenkkien taloutta alaspäin. Ja täällä pankit tappelee, mutta Amerikan pankit on ilmoittanut, että suorasti, että he kaataa dollarin ja että Morgan Stanley taisi sanoa, että Amerikan dollari hegemonia loppuu. Ai se on suora sanoa. Joo. Eikä ne tavallaan niin kuin kyrpintynyt niin paljon tähän Trumpiin, että se on pakko vaan? Ei ne Trumpiin ole kyrpintynyt, kun niillä on ollut koko ajan tarkoitus tuhota Yhdysvallat. Sen takia Japanissa alkoi amerikkalaiset projektit. Amerikan teknologia siirrettiin aluksi Japaniin. Ai. Mm-hmm. Ai tarkoitus kaattaa Amerikan talous? Joo, esimerkiksi, oliko se Oppelin tehtailta, oli ilmeisesti itse johtaja ottanut jo 70-luvulla aivan valtavan valokuvan, se tarkkuusvalokuvan, jossa oli ne kokoonpanolinjastot ja vietiin Japaniin, koska oli tarkoitus saada sinne tämä kilpaileva autoteollisuus. Meidän oli tarkoitus siis siirtää Yhdysvaltojen ja osa Euroopan taloudesta kaukoitään, heikentää meidän omia alueita. Koska me oltiin liian vahvoja. Mm-hmm. Tehdään yhtä väkeviä alueita, jotka tappelee keskenään. Tämä on George Orwellin tällainen, niin kuin se kertoo kirjassaan. Niin siinä oli vain kolme valtiota, jotka tappeli mukamas keskenään. Tällainen tilanne on tällä hetkellä luonnissa. Amerikkaa sitä on vihattu aina, koska se on ollut yksinkertaisesti liian vahva. Ja se johtui siitä, että se Amerikka perustettiin 1610. Siellä oli sitä ennen ollut viikingit ja intiaanit jo aikoja sitten. Joo. Mutta tämä Mayfair Botski lähti, siellä oli jotain siellä kristittyjä, joille oli pakko häipyä, koska Vatikaani aikoi murhata ne. Ja ne söi ensimmäisen vuoden siellä yhden maissijyvä per päivä ja kiitti Jumalaa, että selvisivät seuraavaan päivään. Vasta sitten niiden kasvit alkoi itämään. Niin kuin tiedät, meet jonnekin uuteen paikkaan, jonnekin rannikolle, niin ei siellä ole sapuskaa ja on erittäin vaikeaa selviäminen. Intiaanit yritti kirota niitä, mutta ei onnistuneet. Loppujen lopuksi intiaanitkin tuli uskoa. Mutta intiaanit profetoivat meiltä pitkin saapuu sitten seuraavat, jotka tappavat meitä. Ja näinhän ne tuli sitten. Tuli katoliset ja teki niiden päänahoista ja ihosta, teki näitä hevosen kuolaimia. Tämä oli sitten se intiaanien tarun loppu. Mutta Amerikassa oli 1610 niin jonnekin 1900-luvun alkuun niin nollavero. Ja maata sai, jos sitä tartti. Sen kun sotat ja pistät sinne sit sun mökit ja alat viljelee. Eli aina jos on nollavero, niin valtio kukoistaa. Ja ihmisen kekseliäisyys pääsee esiin. Ja melkein missään muualla maailmassa ei ollut tällaista. Ja koska tiedettiin, että se on ylivoimaisen vahva se alue, niin se oli pakko sen takia kaata. Mm-hmm. Ja Amerikka osoittautui yksinkertaisesti vielä tosi vahvaksi. Siellä oli se kansallistunne, mikä oli vielä hankalampi murentaa. Neuvostoliitossa puhuttiin tässä disinformaatiokirjassa ja yleisesti KGB-koulutuksessa, että valtio saadaan kaadettu. Jos he saa sinne sen oman solun aikaiseksi, vaikka jonkun rauhan liikkeen, ja saa kylvettyä nuorisoon tätä omaa propagandaansa, jotain rauha-aseet pois, ja sitten Neuvostoliitto itse valmistautuu ydinhyökkäykseen hirveällä panssarin joukoilla. 30 vuoden päästä toisille ei ole aseita, ja ne on portit auki, ja ei muuta kuin kimppu.
niin noin 30 vuotta nyt on Suomessa alle 90 vähän ennen aloitettu tämä varsinainen aivopeseminen, niin nyt näkyy sen tulokset, että ei ole enää kansallistunnetta, ei ole kansaa. Kaikki on hajotettu. Nyt tämä odottaa vaan enää nämä palaset, kun kaikki on erillään. Sitä vatia, että lyödään kunnolla lekalla ja kaikki sirpaleet lentää eri suuntaan. Me ollaan tällä hetkellä semmoisessa, voisi sanoa, koheesiopisteessä. Odottaa vaan kunnon lyöntiä. Joo. Ja niin. Niin sä tuo puhelin sitä, että kravaatti varmasti näkyy. Joo, niin sä puhelit tuossa siitä just tosiaan sitä, että siellä von Braunin laitteita käytetään ihan yleisesti, niin kuin ikään kuin elitti lentelee, mutta ja se oli jo Tesla lenteli sillä semmoisella erikoisvehkellä tuolla asunnosta. Mitä sä puhelit, että tuo oli, mutta se oli kuitenkin joka tapauksessa, mihin ne pyrki sillä ja mitä siellä on siellä sitten tosiaan siellä niin sanotusta, kun sä puhelit, että ufoja lentää sieltä, niin onko siellä sitten vain elitin asuntoaluetta vai mitä siellä ikään kuin siellä toisessa päässä sitten on, mistä ne tulee? Siellä ollaan itse asiassa jonkinlainen huipputekninen tukikohta. Niin. Vähän Etelä-Mantereellakin mielenkiintoisia paikkoja. Niin, mutta sitä, että jotakinhan siellä valmistella, jotakinhan ne odottaa, joku tavoitehan. Etelä-Mantereellan kanssa. Mm. Siellä on hirveän paljon tota porukkaa ja tähän liittyy kummallisia asioita, kun tuossa on kaverin kaveri oli lentänyt Chileen eteläkerjasta matalalla koneella ja noussut sitten sen jäävallin yli, kun siellä on semmoinen seinämä edessä Etelä-Mantereella jo ihan joka paikassa ja sanoo nähneensä tämän niin kuin maan seinän, miksi tämä nyt sanotaan vaan Allen vyöksi tai Raamatun täksi lasivaskiseinäksi, semmoiseksi kun sulaa lasia kovaa kuin vaski, niin Etelä-Manner, mikä se on sotilastukikohta käytännössä. Sanotaan, että se on joku demilitarisoitua alue, mutta kyllä sieltä vaan NATO-hävittäjät löytyy. Siellä on valtavasti sotilastukikohtia, ja kun se on kylmä alue, no mitä sä itse tekisit, jos sulla olisi yksi tämmöinen pakastinalue? No viruksia tietenkin. Jos joku alue, jotain menee pieleen, sä hylkäät sen tukikohdan, se hautautuu sinne lumealle. Ei mitään ongelmaa. Nyt olisikin aika kriipiä tämmöinen lähteä seikkailemaan sinne ja kaivaa niitä alueita esiin. Olisi tosi alien-elokuvamaista tunkeutua sinne ja löytää sieltä ne jäätyneitä tutkijoita ja hyökätä sinne sisään. Siellä olisi joku tappajavirus kylmässä ja vetää sieltä ja nappaa se ja tuoda se. Näitä 60-luvulla, oliko se mikä Think tai mikä se oli, se elokuva, missä just oli näitä, että sieltä löydettiin jää sisältä niitä kaikkia. Sitten tulivat ihmissyöjiä ja muita kaikkia. Siitäkin on monta versiota, mutta siinä on just nimenomaan tämmöinen, että sittenhän siinä on pystytty, että siellä on pyramideja ja olihan se siinä, oliko se siinä Alien-versiossakin, Predatoris vai missä se oli, niin siinä oli just tämmöinen, että siellä oli näitä pyramidijuttuja ja aktivoida siellä. Eli niillä on aina joku ajatus siinä pohjalla, minkä perusteella ne kauppaa näitä ideoita. Mm-hmm. Onhan näitä teknologioita jo olemassa, että on olemassa niitä silmiä, jotka elektroniikkasilmiä, jotka näyttää ultraviolettia infrapunaa. Joo. Ja sitten näitä bionisia käsivarsia, joissa on periaatteessa tätä samaa teknologiaa, mitä mä oon kehittänyt. Mutta tämmöisiä konekäsiä, jotka on ihan mielettömän vahvoja hydraulisia räpylöitä, yhdistettynä sun hermojärjestelmään. Ja niin kuin sanottu, niin mä haluaisin Turusta sen uudelleen sen tutkijan puhelinnumeron, että mä oon kadottanut sen, jolla on just tää hermojärjestelmän kytkemismekanismi. Kun mulla on tuttu, joka toi on tehnyt itse ohjelmoivan tämmösen tietokoneohjelmoivan tai tämmösen bioaivon, niin voitaisiin rakentaa tämmönen itseohjaava, itse ymmärtävä, oppiva robottijärjestelmä. Mutta sä edes niinku allekirjoita tätä, kun sanotaan, että ufot on kaikki demoneita ja ne on vaan suoraan saattamasta. Osa on sellaisia, että sä voit ajaa ne pois Jeshuan nimessä tai jollain vasta loitsulassa. Kyllä, niitä on sellaisia demonisia ilmenemiä, kyllä. Nämä
alienit on laskeutunut jonnekin, nämä Greit ja saatanan palvojana, niin joo, niitä näkyy, näitä olentoja. Siis ihan selvinpäin. Ja tota, ne on, niistä tuli aina semmoinen kalman kosketus, että kuolema saapuu paikalle. Joo. Ja ne valehtelee aina. Joo. Se on niiden tunnusmerkki Greit. Tai nämä yleensä niin sanotut alienit. Niistä tulee semmoinen hirveä olo, kun ne vihaa sua, ja sitten semmoinen kauhea pelko, se on todella kammottavia otuksia, ja sitten ne valehtelee aina. Joo. Se on kyllä, tämä on tuttua TV-olta, että siellä TV onkin aina tunnissa sitä TV-johdolla, että niillä on aina periaate, aina ne valehtelee. Se oli oikein klassinen. Sama elementti, ja liikutaan siinä mielessä. Ehkä tiettyihin virkoihin valitaan henkilöitä, jotka puhuu aina valhetta. Joo. Kun jos kerrottaisiin totuus, se olisi liian kova juttu. Ihmiset ei halua uskoa, ja ne mieluummin uskoo sen valheen, niin ikään kuin me ihmiset annetaan näille ihmisille sit oikeus valheen. Siihen on se ihan. Joo, niin moni asia on väärin. Mä aina porukka sanoo sitä, että ydinfysiikassa on 80% valhetta ja 20% totuutta. Ja tämä niin kuin nojaa sitä samaa systeemiä, että niin paljon rakennetta. Historiahan on melkein pelkkää valehtelemista alusta loppuun asti. Että esimerkiksi tämä Suomen karotettu 700-vuotinen Euroopan johtava ortodoksivaltio, esimerkiksi Suomi on ollut, niin tämmöisiä historiankirjoituksia ei saa tuoda julkisuutta. Kirkon kirjasta. Nämä kauhiot, nämä kommunistit, ne meni ja poltti ne jesuita hirvitykset ja sitten ne, mitä nämä olikaan, nämä uudet bolshevikit, niin, jotka oli tämä huligaanijoukko New Yorkista, niin joo. Ne joka kaupungissa kilpaili, että millä lailla voidaan kirkonmies tappaa, että viilsivät suolet auki ja hakkasivat johonkin paaluun ja pistivät ruoskalla juoksemaan ympäri, että suolet lensi. Leningradissa pistivät ammeeseen ja pistivät nuotio alle ja keittivät elävältä, että mitä mielikuvituksellisempia toimia tekivät. Joo. Kuusisto linnan polttaminen, hän oli semmoinen Suomi menetti kaiken historiansa siinä palossa suurin piirtein. Se on oikein tunnettu teemu, muistaakseni tästä aika paljon puheen, Kuusisto linnan polttamisesta, se kaikki se menneisyys. Sanotaan, että se on mielenkiintoista, että se on, kaikki menneisyys on olemassa siellä Ruotsin arkistoista, mutta sieltä sitä ei saa ulos. Meillä on kyllä ne arkistot, mutta niitä ei paljon normipulleja sille jaeta, että niitä on armeijalla. Joo. Ja ne on ne jalostetut aateliset suvut ja sitten seuratut alkukantaiset suvut on ne kaksi. Me Suomessa seurataan niitä sukuja, joissa juutalaista verta ja mustalaista verta, ne on alkukantaisia sukuja. Joo. Niin kuin semmoisia tyyppejä kuin joku Einstein esimerkiksi, näisiä alkukantaisia tyyppejä. Joo. Niin on juutalaisissa eniten nobelisteja, ne on todella alkukantaista väkeä. Joo. Sitten Neuvostoliitossa oli semmoisia hullutuksia tehtiin, että siellä keksittiin semmoinen idea, että tapetaan kaikki kauniit naiset. Ai. Joo. Ja se on tätä aihe, jota mä todellakin vastustan. Että jos mä olisin ollut silloin kommunisti, mä olisin pannut todella lujaa vastaan. Se on törkeä rikos. Mutta siis natriumglutamaattihan lisätään, että safkaan, että naisista tulisi pullukoita ja epäseksuaalisia. Ai? Joo, kyllä, että nykyään on niinku tämmöinen hyökkäys naisen kauneuttakin vastaan, meikeissä ihan hirveitä aineita, kadmiumia, myrkkyjä, rasvoja, tällaisia keinotekoisia öljyjä, jotain synteettisiä öljyjä, on kyllä. Silloin kun näistä tulee kosmetiikkafirmoista, menee pörssiin, eli ikään kuin ne myy sielunsa, voisi sanoa perkeleille. Näin on aina kaikki hienot firmat lähteneet, menee kumoon. Joo, naiset vanhentaa itsensä käyttämällä meikkejä, että ne pitäisi periaatteessa tehdä suunnilleen mustikalla. Joo.
Sun täytyy varmaan, mutta täytyy... Onko tuolla ulkona nyt sitten taas sitten joku, kun sä koko ajan katselet tuonne? Joo, joo, siellä kuuluu esimerkiksi joutujääniä mun mielestä ennen taas. Aha, sinne on nyt, jaha, meidän nauhoituksen aikana ilmeisesti tuo alkanut metsästä tulla taas tää väkeä. Joo, jotakin siellä on nyt taas tekijä. Mulla on, ja sitten on toinen asia, että siellä on tosiaan sauna valmis, että sun täytyy varmaan... Joo. Artola kummittelee täällä. Tää kummittelee kylläkin ihmiset tuolla, joilla on tullut pirautusta. Niin, paitsi että ne ei ole tosiaan mitään henkikummituksia, vaan ihan elävää lihaa, mikä varastaa meidän kravatteja. Näitä. Joo, siellä nyt ilmoitettu, että lopettakaa, lopettakaa puhe. Joo, joo, jotakin häirintää sieltä tulee. Jotain siellä kyllä on. Tota, joo. Mulla on ollut kans sama tunne. On, on koko ajan siellä semmoinen. Joo, mutta... Viestintää tulee. Annetaan kaveri nyt käydä iltaröökille. Se on varmaan tupakka nika. Päästetään sen, että sitten lopetetaan. No niin, joo.